Tervetuloa Osan ja Janar reaktorihaastatteluun. Kiitos. Miltä tuntuu olla kansanedustaja? No, tuntuu toki tosi hyvältä. Se, että ihmiset on äänestänyt minut sinne ajamaan niiden asiaa ja tavallaan puolustaa niitä arvoja, mitä mä näen tärkeänä, on hyvin iloinen asia minulle henkilökohtaisesti. Ja toki työmäärä on aivan valtava. Siinä joutuu tekemään siis tosi pitkiä päiviä. Välillä työ, tai aika useinkin työt ei lopu tekemällä, mutta tosi iloisella mielin teen tätä ja niin kuin yritän tehdä Suomesta parempi paikka. Monta vuotta olet harrastanut jalkapalloa? mä siis muutin Suomeen 14-vuotiaana. Ennen sitä mä olin pelannut siis ihan katujalkapalloa kavereiden kanssa aika paljonkin, melkein joka päivä. Siis me ollaan asuttu Kyproksella ja Turkissa, Englannissa. Varsinkin Kyproksella ja Turkissa pelattiin paljon katujalkapalloa. Suomessa mä pelasin 17-18 siihen asti. Et mä pelasin nuorten SM-sarjassa aikoinaan, BSM, pelasin jalkapalloa BSM:ssä. Se on ollut muuten semmoinen harrastus, jolla mä oon tutustunut ihmisiin, oppinut suomea. Se on ollut semmoinen, jossa mä oon löytänyt paljon kavereita. Et siinä mielessä harrastukset on loistavia. Okei. Missä opit suomea, kun tulit Turkista? Mä olin siis 14 ja mä olin tällaisella maahanmuuttajien luokalla. Ja mitä enemmän mä opin suomeen, niin sitä enemmän pääsin ihan normaaliin luokkaan. Ja sitten sit jossain vaiheessa mä siirryin ihan totaalisesti sinne. Kaverit auttoi tosi paljon. Mulla oli hyviä kavereita, joiden kanssa oli kiva keskustella. Eli koulu ja jalkapallo, nämä asiat. Näiden kautta opin suomea. Kiitos haastattelusta. Kiitos tosi paljon. Kiitos.